Heippa kaikki! Tänään mä kuvaan teille vähän erilaista videoa, nimittäin testi- ja maisteluvideo vähän niin kuin yhdessä paketissa. Ideana on siis yhdistellä erilaisia makeita, syötäviä ja suolaisia syötäviä ja katsoa miten ne sopii yhteen, maistuuko se hyvältä, maistuuko se pahalta. Tää video on toteutettu yhteistyössä Pandan ja Taffelin uusien makea, rapea, suolainen suklaiden kanssa, missä on siis yhdistelty suolasta ja makeita. Tässä on maissisnäksejä ja maitosuklaata ja sitten maissisnäksejä ja valkosuklaata. Mulla on täällä siis puuroa, mulla on täällä sipsejä ja chilipähkinöitä, keksejä, karkkia, ruisleipää, jogurttia, banaania, kiisseliä ja mikä pahinta, tonnikalaa. Nyt ihan eka mä ajattelin maistaa näitä, ottaa vähän inspiraatioa ja sit lähtee maistelemaan erilaisia yhdistelmiä. Let's do this. Oh my god. Tää tuntuu ihan sika oudolta suussa. Tää on jotenkin niin outoa, kun periaatteessa laittaa suklaata suuhun, mut sit siellä sisällä on niinku suolasta. Tai silleen niinku, en mä ikinä maistanut mitään tällaista, mut vaan positiivisella tavalla. Tää on oikeesti tosi positiivinen yllätys. Nyt ollaan niinku lähellä taivasta oikeesti. Tää on vielä parempaa. Oh my god. Mä syön nää niin tänään, kun mä katson Netflixiä. Nyt me lähdetään vähän testailemaan, että miten nämä erilaiset raaka-aineet, ja onks nää raaka-aineet? No ainakin ruokatarvikkeita, nää on 100% varmasti. Miten nää sopii yhteen? Ja mä ajattelin, että mä arvon aina nää parit mun puhelimella. Ensimmäiseen ruokamatchiin sisältyy ruisleipä, banaani ja sipsi. Aletaan laittamaan. Täältä vähän banskuja, joo, ne on limasia. Ja sit sipsiä. Oliko se sipsiä? Joo, sipsiä. Näyttääpäs herkulliselta kerrassaan, siis ihan mahtava. Kansi päälle ja ääntä kohti. Okei, sen sanon kyllä, että banaani ja sipsi ei nyt sovi yhtään. Tää näyttääkin niin oksettavalta. Tää ei ollut kyllä nyt niinku yhtään kivaa. Mä annan tälle leivälle nyt niinku 0/5. Hän menee pois. Toinen ruokamatchi, mikä mulle tähän pöytään tarjoillaan, tai siis ketä näistä mulle tarjoilee, vaan mä tarjoilen itse, on jäätelö, chilipähkinä ja karkki. Karkki ja jäätelö kuulostaa hyvältä. Karkki, jäätelö ja chilipähkinät ei. Se ei kuulosta hyvältä, mutta ei kai auta mikään muu kuin testata sit vaan. Jäätelö on ja siihen vähän ripotellaan karamelleja päälle näin. Ja sitten vähän chilipähkinöitä oikein painellaan oikein tähän jäätelöä tälleen, että ihan varmasti tulee maistettua. Tän annoksen ulkonäkö on kerrassaan siis mun mielestä mahtava. Tää on tosi värikäs. Niinku valkoisella pohjalla oranssia ja muita hienoja värejä. Mutta nyt sitten katsotaan, että onko maku samanarvoinen. Olisiko klippu? Ota vielä. Jotenkin tosi erikoinen nyt kyllä. Mikä tässä arpakoneessa on? Miksi mä vois saada mitään hyviä matcheja? Okei, tää ei ole niin paha. Tai oikeastaan tätä ei voi edes verrata niinku tohon äskeiseen, koska tää on vielä niinku tosi hyvä matchi. Kielessä nyt niinku tämä chili vähän polttaa. Mutta otetaan nyt kunnolla, kun tähän leikkiin kerran lähettiin. Mä voisin antaa tälle arvosanaksi vaikka 2/5, koska jos toi oli 0/5, niin kyllä tämmöstä ainakin on 2/5. Kolmas ruokatrio selviää seuraavaksi. Eli siis ainakin puuroa olisi luvassa, tonnikalaa. Mä en siis siedä tonnikalaa. Hyi. Ja sit kolmannetena on keksiä. Vähän jännittää ja myönnetään, mutta lähdetään nyt silti ihan rohkein mielin tähän haasteeseen. Ensimmäiseksi pitäisi avata tää tonnikalapurkki. Mites tämmösen nyt saa auki? Laitetaan tää nyt tänne puuroon vaan. Ei tarvi enää huomenna tätä tänne lastata. Saadaan tää nopeasti ohi ja sitten päästäänkin oksentamaan mitä todennäköisimmin. Ja vähän keksejä ripotellaan. Kato sinne päälle niin, kun tulee niin hyvä annos. Siis hyi helppo. Siis kattokaa miltä tää näyttää. Näyttääks tää teidän mielestänne houkuttelevalta? Mennään kolmannen. 1, 2, 3. A few moments later. Näettekö te mitä mä kärsin?
Mä otan tähän väliin ihan pienen tauon. Jatketaan kohta. Varmasti aika selvää, että tälle äskeiselle mä annan arvosanaksi -5/5. Et se oli niinku ihan tosi paha. Seuraava nelikko tulee tässä. Kiisseliä, suklaata ja ruisleipää. Ottakaa hetki, mä kaivan sen täältä. Eikö nyt enää yhtään maistuisi tää ruisleipä, mut kai se nyt sit on pakko, kun arpa on, niin ei nyt saa suosi mua ollenkaan. Eli laitetaan näitä ruisleivän hippusia. Revitään tätä leipää nyt sitten tänne näin. Noin. Ja laitetaan vaikka valkosuklaata ja sitten maitosuklaata molempiin. Ja mitäs tää nyt sitten syödään? Eiku, ai niin, mulla on lusikka täällä. Ottakaa hetki. Sitten vähän sekoitellaan näin. Ja tästä tuleekin sitten sopivasti vähän valkosuklaata ja maissisnäksiä, ruisleipää ja kisseliä. Let's do this! Siis kun tää on niinku pahaa, mutta kun tää ruisleipä niinku pehmeentyy tässä kisselissä, niin sen koostumus on tosi ällättävä. Tää suklaa maistuu tämän läpi. Hyvä asia, koska tää suklaa on hyvää. Tälle yhdistelmälle mä voisin antaa vaikka... Annetaan 4/5. 4/5, se on hyvä, eli siis tämä kiisseliä ruisleivällä ja suklaalla on siis tämän testikilpailun voittaja. Onnittelut sinulle! Tässä oli kaikki tämänkertaiset maistelut ja testit. Mä todella toivon, että te siellä tykkäsit tästä videosta. Painakaa peukut ylös ihan vaan sen takia, että mä oon syönyt tonnikalaa ja puuroa tänään yhdessä, mikä ei ollut hirveän hyvää. Ja kommentoikaa vaikka tuonne alas kaikki erilaisia suolasen ja makean yhdistelmiä, mistä te tykkäätte. Ja mä voisin oikeastaan tehdä tämmösen jatko-osan joskus. Tää oli ihan hauska, mä tykkäsin tästä videosta. Tai siis tää oli kiva kuvata.